haluat kuulla erikoisia tarinoita jääkiekkoilijoiden ulkomaan reissuilta, niin jututa hetki Toni Mäkiahoa. 34-vuotiaan laitahyökkäjän viimeisimmät kokemukset ovat alkukaudelta Slovakiasta, missä pelaajat joutuivat muun muassa hankkimaan erkkarit itse kaupasta. Muisteltavaa on kertynyt myös Ruotsista, Sveitsistä sekä Venäjältä. Siirtyminen toissa kaudella Kiinan rajalla sijaitsevan Habarovskiin kariutui viime hetkillä, eikä toinenkaan yritys pelaamisesta itärajan takana mennyt aivan suunnitelmien mukaan. Tämä Lada-reissu sitten oli sellainen, että siinä vähän ehkä oli sivullinen uhri, kun valmentaja ja sport-GM oli tietynlaisessa valtataistelussa kesken, niin GM olisi halunnut mut siellä pitää ja päästää pelaamaan, mutta valmentaja sitten ei niin puhuistaan kumman syystä halunnut, että kolme peliä silloin, kun pelattiin, oli 1-1 tehot, niin suhtkot hyvin alkoi siinä, mutta sitten vaan kummasti koko ajan loppu jääaikaa ja sun muuta. Ja sitten yhtäkkiä ei päässytkään treenaankaan ollenkaan. Mutta onneksi sieltä sitten matka jatkui siis tuonne Sveitsiin, Freiburgiin, ja siellä sitten onneksi pääsi pelaamaan niin paljon kuin oikeastaan jaksoja. Siellä menikin sitten loppukausi tosi hyvin. Että ainakin on hyviä muistoja näistä reisistä kuitenkin tullut, että ne on kuitenkin opettavaisia ja tietyllä tavalla kehittänytkin sitten mun nykypelityyliä. Että kyllä mä ainakin niistä kaikista on niinku tyytyväinen enkä oikeastaan kadu mitään. Suomessa vastuuta ja myös tulosta on tullut kiitettävästi. Kesken viime kauden Ruotsista Kalpaan saapunut Mäkiaho ratkaisi maalillaan pronssimitalin kohtalon ja oli muutenkin tärkeässä roolissa kuopiolaisryhmässä. Oma runkosarjan pisteennätys 51 tehomerkintää syntyi HPK-paidassa kaudella 2006-2007. Nykyisen Mäkiahon otteita seuratessa on vaikea uskoa, että mies on SM-liigan kaikkien aikojen jäähytilastossa kakkospaikalla. Nyrkit eivät enää heilu nuoruusvuosien malliin, mutta toisaalta haastajiakin on paljon vähemmän. Ehkä vähän silloin nuorempana ajettiin vähän hanskoja ja heiluu vähän liiankin usein, mutta tietty se on omaa persoonallisuutta se oli. Ja kyllä tässäkin vielä, jos jotakin vastaavaa tulee, joku saa hermostua sun muuta, joku kiusaa joukkueen pelaajaa, niin kyllä sitten tietenkin lähdetään niitä puolustamaan, mutta pääsääntöisesti lähdetään pelaamaan niin kuin kiekollista pelaamista ja käytetään sitten omaa vahvuusta, eli taklataankin välillä ja mennään röyhkeitä nousuja sun muita, että saadaan niin kuin kunnon niin kuin meininki sinne jäälle. Mutta ei nyt sinänsä ainakaan harkittua muutosta ole pelityylissä tapahtunut. Mutta ne ajat varmasti toivat sellaisen kunnioituksen kentällä, mikä näkyy edelleen. No kyllä joo, että se on niin kuin, huomaa kyllä, että siellä niin kuin pienellinen kunnioitus kuitenkin on, että ton kanssa ei kannata hirveästi lähteä hyppelemään ainakaan niin kuin sillain puolileikillä, että jos haluaa lähteä, niin pitää olla tosissaan. Että tietenkin kentällä pitää taistella ja pitää olla sellainen rehti reilu taistelu.